Morjesta ja tervetuloa jälleen Hukkareportterin jakson pariin. Tänään on aiheena juhlallinen, supervirallinen kuntoilusopimus. Ja siitä kerrotaan tästä nyt seuraavaksi lisää. Ja mainitteko tähän alkuun, että mikäli teitä jotakin ärsyttää tai muuten vaan ketuttaa se, kun me täällä kameraryhmän kanssa täällä kuntosalilla ynnä muuta hukassa pyöritään, niin semmoinen sopimus ollaan tehty, että Ollia saa lyödä siinä vaiheessa. Tänään siis kuntoilusopimuksen haetaan tyyppejä mukaan. Käy katsoa, että minkälainen otanta tänään oikein saatte. Eli ketä meillä täällä nyt on paikalla? Riina, Veera, Järitää. Eli tytöt, nyt tämmönen virallinen sopimus päästään teidän kanssa tekemään. No oikeesti tämähän on aika epävirallinen, mutta kertokaa vähän, että te olette kolmestaan tullut tänään treenaamaan ja minkälainen treenipäivä teillä tänään on ollut? No tänään ollaan tehty vähän vetotreeniä, Ritaa voi kertoa enemmän. Joo kyllä, eli tehtiin vähän selkää ja hauista olisi tarkoitus vielä tehdä ja sitten tehtiin pakaroita ja takareisiä. Oletko te aina niin kuin kolmikkona käytte treenaa vai? No on se helppo, kun ollaan kaikki samassa koulussa, niin käydä yhdessä liikkumassa. Että on semmoinen sosiaalinenkin homma, että monesti tulee pari tuntia istuttaa tuossa kahvilassakin. Että. No mitä te lupaatte? Montako kertaa kuukaudessa ja minkä lajin parissa? Olisiko se 4 kertaa viikkoa, eli mitä se tekee 16 kertaa kuukaudessa? Eikö se olisi aika? Joo, pistetään nyt kopoa sille. No niin, hyvä. Ja tästä myöskin Ritaalle tää, eli 16 kertaa yhteistä treeniä. Kiitoksia. Ja seuraavaksi meillä on jututettavana tässä isä-poika-kaksikko, eli Tuomas ja Lauri. Ensimmäisen kerran jälkeen, niin kyllä me tuonne teidän asiakaspalveluun sitten oltiin yhteydessä ja tehtiin sitten tämmönen isä-poika-kimppa sitten tuosta harrastuksesta. Kerro Lauri, sinä vähän fiiliksiä. Muistatko, että minkälainen se ensimmäinen kerta nimenomaan, kun täällä hukassa treenasit, minkälaisia ajatuksia siitä on jäänyt mieleen? No ei, mun mielestä positiivisia, että ei siinä nyt ollut tämän niinku pelkkiä oikeastaan positiivisia ajatuksia ja sitäkin. Että. No minkälaista tuo isäukon kanssa sitten on ollut treenata? Onhan se ollut ihan mun mielestä mukavaa, että osaa kannustaa ja niinku molemmin puolista niinku sitä haastetaan toisiaan ja näin niinku tuolla salin puolella. No teillä on haaste jo käynnissä ja montako kertaa Lauri ja Tuomas voisitte tässä nyt tavallaan luvata, että tässä sitten tästä eteenpäin kuukaudessa täällä hukassa nimenomaan kimpassa treenat? Kyllä mä voin luvata, että se viikkotasolla 3-4 kertaa meitä näkyy täällä, että olisiko se sitten niin kuin 15 kertaa kuukaudessa. Miltä se Laurista kuulostaa? No samalla kyytillä me tänne tullaan, niin se nyt on helppo tulla samalla, mutta varmaan se on, kyllä se on se sama 15-16 kertaa. Niin kuinka tärkeä nimenomaan just sullekin on, että on niin kuin teillä on porukka tässä kasassa, niin että on se porukka henki ja porukka mukana treenaamassa? No siis on se tärkeä, että kyllä mä varmaan salilla kävisin joka tapauksessa, mutta sitten kun tässäkin on kavereita alkanut käymään täällä, niin sitten itsekin päätyi lopulta nimenomaan tänne ottaa sitten kortin. Varmaan kun kaveritten kanssa tekee, niin se vähän tsemppaa sitten entistä parempiin suorituksiin mahdollisesti. Mutta. Seuraurheilu, joukkueurheilu on sulle tuttua, kuinka tärkeä se on, että siinä on se porukka? No on se tietenkin tärkeä, että se on aina on joukkue ollut siinä ympärillä, niin vähän sama kuvio se on nytkin. Että. Kuinka paljon tämä ryhmä sitten tsemppaa teitä jokaista sitten parempia suorituksia täällä hukassa? Kyllähän sitä hyvin tsemppaa, että saattaa sen yksi sarja jäädä tekemättä ja sitten tehdään loppuun asti. Ja kyllä se on mukava porukalla käydä, varsinkin jos sulkapallokin pelaa, niin yksi joskus tosi tylsä pelata, että jäisi vähän pelit vähin. Se saattaisi olla. Paljonko tähän paperiin sitten lyö lukemia? 16. Semmoinen niinku realistinen. No voin mä siihen 18 kilo. Eli se olisi semmoinen niinku 4 kertaa viikossa. Täällä tulee paineita. Tämähän tätä just on. Ja sitten ollaan saatu seuraavaksi jututettavaksi Maria ja Heidi. Te olette tehnyt samaa ohjelmaa jo pitemmän aikaa.
kuinka tärkeää se Heidi on, että Maria on mukana myöskin tässä sitten treenaamassa, että jäisikö muuten joku liike tai treenikerta kokonaan käymättä? No se saattaisi olla joo. Maria on ihan hullu hyvä treenikaveri, että se aina tsemppaa hulluna. Ja... No, mitä Maria sitten puolestaan sanoo Heidistä, että minkälainen treenikaveri Heidi on? No Heidi on myös sellainen kannustava ja motivoiva, että kyllä jäisi jotkut kyykyt ehkä joskus tekemättä ihan niin kuin viimeiseen asti, jos ei olisi kaveri siinä tukena ja tsemppaamassa, että vaikuttaa se tosi paljon. No meillä on tämmöinen todella juhlallinen ja super epävirallinen tämmöinen haaste nyt teille myöskin esittää, niin kuinka paljon teillä yleensä siis tulee treenattua, sanotaan viikkotasolla? No kyllä me 4 kertaa yleensä yritetään tai pyritään käymään salilla ja sen lisäksi jotakin spinningiä, että 3-5 kertaa varmaan semmoinen. Eli tähän nyt kun merkataan kertaa kuukaudessa, niin se tarkoittaa sitä, että 16 kertaa käytte kuukaudessa. Kyllä, suunnilleen. Joo, eli tuosta aina muistutetaan sitten toisille, jos sanoo, että ei jaksa lähteä, niin sitten todellakin mennään, että tsempataan taas lisää toisia. Niin ja nyt kun te olette tässä videolla, niin tämähän on julkinen. Tämä on nyt niin kuin sitten luvattu homma. Kyllä. Ei muuta kuin nimeä alla. Vähän se on. Ja näin oli Hukkareportterin jakso tältä erää. Ei muuta kuin nyt sitten treenaamaan ja sopimuspaperista sinne vaikka sitten jääkaappioveen muistuttamaan. Ja tuolla Instagramin puolella sitten hashtagillä Hukkalainen. Ei muuta kuin sopimuspaperit kuvaan ja niitä sitten sinne. Nähdään, että ketkä on haasteessa mukana. Ensi kerralla tarjolla jotakin aivan muuta. Se on moro!